No niin, sitten äsken tutustuttiin tuohon kuntokerrokseen ja siihen, miten se toimii ja miten se vaikuttaa siihen priorisaation tuloksiin, niin hypätäänpäs nyt sitten tuonne kytkeytyneisyysparametreihin ja tarkistellaan niitä vähän tarkemmin. Eli mitä tuossa variantti kutosessa ja variantti seiskassa tapahtuu. Ja tuossa variantti kutosessahan tähän priorisaatioon lisättiin tämä interaktiokytkeytyneisyys. Ja mitä se tarkoittaa? Niin se tarkoittaa sitä, että siellä on nyt määritelty aineistotasojen välille yhteisvaikutuksia. Eli meillä on joku yksi aineistotaso, johon vaikutetaan jollakin toisella aineistotasolla. Ja tämä vaikutus voi olla joko positiivinen tai negatiivinen. Ja tämä interaktiokytkeytyneisyys, niin tämä hyödyntää nyt sitä distribution smoothing-funktioa, jossa on siis tämä niin kuin dispersal by distance, decline by distance -efekti, jossa ikään kuin ajatellaan, että se vaikutus liudentuu tilassa, mitä kauemmas mennään jostakin tietystä sijainnista. Ja tässä nyt on kuvattu, että miten Sonessonissa tuota liudentumisefektiä kontrolloidaan tällä alfa- tai beta-parametrillä. Siitä vähän vaihtelevasti käytetään jompaa kumpaa nimeä. Mutta se siis on kääntäen suhteessa siihen niin kuin levittäytymisetäisyyteen. Jos te muistatte, kun puhuttiin niistä populaatioiden kytkeytyneisyyksistä, ja puhuin siitä, että tämä distribution smoothing-funktio on semmoinen, jota hyödynnetään tässä, kun mallinnetaan jonkun tietyn lajin yksilöiden levittäytymistä, eli sitä dispersaalia maisemassa ja populaatioiden välillä, niin tämä on nyt just sitä settiä. Eli tällä alfa- tai beta-parametrilla niin pystytään Sonessonille kertomaan, että onko meillä nyt oletuksessa sellainen laji tai sellainen biodiversiteettiominaisuus, jonka tämmöinen dispersaali potentiaali on niin kuin pitkälle ulottuva tai hyvin niin kuin rajoittunut tai mitä siltä väliltä. Eli tämä lasketaan nyt ihan niin kuin etäisyysyksiköissä. Ja nyt esimerkiksi, jos meillä on kysymyksessä laji, jonka tämmöinen levittäytymisdispersaali kynnys kulkee jossain kilometrissä, eli sadassa tuhannessa metrissä, niin silloin tämä tieto kerrotaan Sonessonille käyttämällä tätä beta-arvoa 0,002. Eli se tulee ihan tämmöisestä matemaattisesta kaavasta. Eli meillä on joku oletettu dispersaalietäisyys, niin me sillä jaetaan arvo 2, ja silloin me saadaan se alfa- tai beta-parametrin arvo, joka on tässä tapauksessa tämä 0,002. Ja sitten me tämä laitetaan siellä Sonessonin input-tiedostoissa Zetalle tiedoksi. Ja nythän tämä voi olla metrimääräisesti ihan mikä tahansa. Se voi olla 5 kilsaa, tai se voi olla 2 kilsaa, tai se voi olla vaikka 10 metriä, mutta tässä on tärkeää, että tämä yksikkö on oikein, eli metreistä puhutaan, ja että laskee aina sitten ton parametriarvon sitten käyttäen, tätä alfa on yhtä kuin 2 per dispersaalietäisyys kaavaa. Ja no niin. No tässä interaktiokytkeytyneisyydessä, ihan niin kuin näissä muissakin Sonessonin parametreissa, niin yleensä sinne input-tiedostoihin nyt lisätään asiaa. Eli nyt meillä siellä tarvitaan tämmöinen interactions text-faili, eli puhutaan interaktiotiedostosta. Ja siellä on meillä jälleen taas rivejä, ja jokainen rivi vastaa nyt sitten yhtä lähtöaineistotasoa. Ja ne on jälleen kerran samassa järjestyksessä kuin siellä featurelist-failissa, eli siellä .spp-tiedostossa. Ja
Tässä ensimmäinen sarake kertoo, että mistä lähtöaineistosta meillä on kyse. Sitten tuo toinen sarake, niin se kertoo meille, että mistä se löytyy nyt sitten se toinen lähtöaineisto, jolla tähän ensimmäisen sarakkeen aineistotasoon vaikutetaan. Eli nyt kun meillä tässä alhaalla on kuvakaappaus siitä meidän feature list-failista, niin me nähdään siellä nämä meidän tutut lähtöaineistot. Ensin on nämä 4 metsätasoa, sitten on suot, kosteikot, perinnebiotoopit ja sitten on nämä 2 lajiaineistotasoa. Nyt tänne on sitten ilmestynyt vielä yksi aineistotaso ja se on tämä harmfullanduse.tif, joka oli yksi näistä niin kuin habitaatin laatua kuvaavista aineistoista, mutta tätä nyt käsitellään tässä priorisaatiossa eri lailla kuin sitä varsinaista kuntokerrosta, josta äsken puhuttiin. No niin, sitten tässä mennään takaisin tänne interactions text-failiin. Tässä sitten kolmas sarake kertoo nytten tuon beta-parametrin arvon, eli mikä se on se negative exponential dispersal kernel arvo, jota tässä distribution smoothingissa käytetään. Sitten tämä seuraava sarake, jossa meillä on pitkä litania kakkosia, niin tämä kertoo nyt tämän interaktiokytkeytyneisyyden tyypin, aina että mitenkä näitä kutakin aineistoparia, niin nyt kohdellaan, onko se yhteys negatiivinen vai onko se positiivinen. Ja sitten meillä on täällä vielä tämmöinen gamma-arvo täällä viimeisessä sarakkeessa. Se voi olla tuo ykkönen nyt tässä tapauksessa ihan hyvin. No mitä sitten seuraavat tehtävät teillä olisi tässä demon loppuajan tehtäviksi siellä itsenäisesti, niin tutkailkaa nyt noita analyysivariantteja 6 ja 7. Eli siinä ensimmäisessä lisätään tämä interaktiokytkeytyneisyys ja sitten tuossa 7 lisätään se matriisikytkeytyneisyys. Ja jos ette ole näitä ajanut vielä, niin ajakaa ne. Ja sitten ihan niin kuin siinä kakkosdemossakin, niin tutkikaa, vertailkaa näitä eri analyysivarianttien ajojen tuloksia. Ja nyt dokumentoikaa sitten teidän huomioita sinne oppimispäiväkirjaan. Käyttäkää Zonation manuaalia apuna. Eli se selittää teille tarkemmin, mistä parametreistä on kyse ja miten ne eri parametrisaatiot tehdään sinne input-faileihin. Molempien analyysivarianttien osalta, sekä kutosen että seiskan osalta, niin kirjatkaa itsellenne ihan rautalangasta ylös, mitä biodiversiteettilähtöaineistoja tässä käytettiin, mitä painoarvoja kullekin aineistotasolle oli laitettu, mitä sieltä settings-failista löytyy. Te voitte vaikka copy-pastettaa sen settings-failin tiedot itsellenne sinne oppimispäiväkirjaan ja kirjoittaa siihen viereen omin sanoin, että mitä tämä kyseinen rivi tarkoittaa. Ja sitten tutkikaa niitä input-tiedostoja. Mitä niitä on tullut lisää sinne, kun siirrytään variantti kutosesta variantti 7. Tutkikaa Zonationissa tai Qkississä, jos haluatte, niin niitä priorisaatiokarttojen tai rankmappeja, mitä muutoksia niissä näkyy. Ottakaa molemmista rankmappeista itsellenne kuvatiedosto ulos ja liittäkää se sinne teidän oppimispäiväkirjaan. Sitten tutkikaa myös niitä performanssikuvaajia näiden kahden analyysivariantin välillä. Piirtäkää sekä ne keskimääräiset performanssit että nämä aineistotasokohtaiset käyrät molemmista varianteista ja laittakaa ne graafit sinne teidän oppimispäiväkirjaan. Te voitte tässä käyttää joko sitä Zonationin graafisen käyttöliittymän interaktiivista plottausta, tai sitten te voitte tehdä ne käyrät Excelissä, niin kuin äsken katsottiin, miten se tehdään, ihan kumpi tapa teitä enemmän miellyttää. Ja sitten ihan sanallisesti miettikää lopuksi, että mitä tässä niin kuin oikein tehtiin, miten tämä interaktiokytkeytyneisyyden lisääminen nyt muutti sitä suojeluarvomallia, joka tässä tämän priorisaation taustalla on. Entä miten niin kuin se matriisikytkeytyneisyyden käyttöönotto
mitä se vaikuttaa siihen suojeluarvomalliin. Eli mitä nämä lisäpalaset niin kuin oikeasti on tarkoittaneet. Koittakaa mennä sinne tämän priorisaation rakentajan pään sisään ja pohtikaa sitä, että mitä se on ajanut takaa, kun se on lisännyt nämä kyseiset parametrit tähän priorisaatioon. Eli vähän tämmöistä pohdiskelkaa, tutkikaa itse, miettikää, käyttäkää sitä Zonation manuaalia apuna tässä työssä. Ja se Zonation manuaalihan tosiaan löytyy sieltä Moodlesta, mutta se löytyy myös tuolta interwebistä, mistä se voidaan ladata GitHubin kautta käyttöön. Työn iloa.